Lemon Tree tarjoaa kokonaisvaltaisen pienyrittäjän palvelun, henkilökohtaisen kirjanpitäjän ja helppokäyttöisen taloudenhallintaohjelman. Palvelumme kautta onnistuu laskujen lähettäminen, vastaanottaminen sekä maksaminen. Henkilökohtainen kirjanpitäjä jatkaa tästä ja hoitaa yrityksesi kirjanpidon. Kattava aloituspalaveri kuuluu aina hintaan. Meille tärkeitä asioita ovat henkilökohtainen oma kirjanpitäjä, joka huolehtii, että asiat menevät oikein. Pienyrittäjälle suunniteltu helppokäyttöinen ohjelmisto. Aidosti kiinteä kuukausihinta. Erittäin tyytyväiset asiakkaat. Yli 2000 arvostelun keskiarvo 9,22. Lemon Tree, pienen yrityksen ystävä.